Huomenta päivää. Tällä kertaa venekaveri on Elisaaressa täällä vierassatamassa. Ja itse asiassa tultiin jo eilen ja tästä tänään jatketaan matkaa. Taalin tehdas on seuraava targetti, mutta kun kerran täällä ollaan, niin tehdään tästäkin nyt tämmönen pikku satamavideo. Eilen käytiin tuolla vähän kiertelemässä ja käppäilemässä, ihan mielettömän kaunis. Kaunis paikkahan tämäkin on ja semmosia tammimetsiä löytyy ja tuolla nähtiin lehmiä ja lampaita ja vaikka ties mitä, mutta satamana tosi makea, että tämähän tulee semmoista kapeat salmeja pitkin tänne näin. Ja sitten löytyy tosi hyvä satama, missä on hyvät laiturit, että katsotaas pikkusen tuolla, niin meillä on oma vene tossa laiturissa ja sähköjä löytyy reilusti ja täällä oli eilenkin, vaikka nyt heinäkuuta, niin oli ihan hyvin tilaa, että mahtui oikeastaan kaikki, ketkä tänne halusi tulla, niin kyllä mahtui hyvin. Ja sitten täällä toisella puolella on sitten vielä tämmönen pitkä laituri, mikä kiertää tätä kallion reunaa ja venepaikkojen tonne ties kuinka pitkälle asti, että hyvin on tilaa ja sähköjäkin on tosiaan riittävästi. Sitten täältä löytyy tommonen pieni kahvila, missä oli ihan hauskasti tarjolla, että mitään varsinaista ruokaa siinä nyt ei ollut, mutta jotain toastia ja sellaista sai. Ja sitten on tiskipaikat ja suihkut ja saunoja on tuolla vuokrattavana ja on soutuvenettä ja suppilautaa ja kanoottia, mitä pystyy tuosta vuokrailemaan, niin tosi jeppis paikka kyllä. Eli tässä tää kahvio ja sitten tuolla takana löytyy noita vessoja ja suihkuja ja tiskipaikkaa ynnä muuta. Ja täällä on tosiaan poijukiinnitys näissä kaikissa paikoissa, että mitä aisoja ja muita ei ole. Tuon kallion reunassa tuolla vähän sivummalla taisi olla silleen, että siellä isommille veneille on myös kylkikiinnitysmahdollisuutta, että riittää syväystä siinä. Pääasiallisesti poijupaikkoja. Joo, sit tosiaan jatkuu tonne tosi pitkällekin, noi kalliolaiturit ja tuolla on vielä sitten septi tyhjennyskin löytyy. Tämä on komea vene tässä vieressä.